DigiExpo 2015, Grönberg Jarkko, tervehdys! Perinteisesti näiltä kivolta digimessulta on nähty jonkinlaista katsausta messutiloista, käyty katsomassa mitä sillä on tarjottavaa ja ollaan kommentoitu sitä, mitä sillä on tarjottavaa. Vuosi 2015 tuo tullessaan sen, että jälleen kerran on nähtävissä se, että vaikka peliala tuntuu kasvavan, niin DigiExpo kutistuu. Tämä Suomen niin sanottu E3 rupeaa kokemaan inflaatiota koko ajan ja sen arvo näyttää olevan pienenemään päin, tai ainakin sitä tuntuu, kun on tällainen vanha dinosaurus. Meidän tilalle, pelaajan tilalle, kaiken muun tilalle rupeaa pikkuhiljaa tulemaan suuri syöpä, joka on YouTube-kulttuuri. Tubettajat ovat täällä pilanneet hyvinkin monta kivaa hetkeä, sillä nykyään, koska kohdeyleisönä on 12-14-vuotiaat, jotka katsovat YouTubea ja katsovat striimaavia pelaajia, ovat täällä nykyään se, joka kuulemma merkitsee. Se tekee sitä, että lavalla huudetaan teinejä niin paljon, että meitä vanhoja oksettaa ja päätä särkee. Valitettavasti se myös tekee sen, että niin korostuu muut epäkohdat, mitä täällä messuilla on. Toki täällä voi pelata ekaa kertaa monia tulevia nimikkeitä. Itsekin olen ihastellut täällä monia tulevia nimikkeitä, ja suurimman vaikutuksen teki Tomb Raiderin uusin juttu, jota on saanut pelata tuolla Xbox Mersussa tuolla takana. Minkä takia se oli parasta? No koska Tomb Raider on hyvä peli ja se oli erittäin yksityinen tila ja siellä pystyi rauhassa tutustumaan kuulokkeet päässä tähän uuteen peliin sen demon muodossa. Se oli muuten erittäin lupaava, tai se oli justiin sitä, mitä mä haluankin sen olevan. Kaiken kaikkiaan muuten on ollut surullisia iskuja päin naamaa. Täällä totta kai on edustettuna paperimedia jonkin verran myöskin. Pelaaja on totta kai tuolla ja totta kai on pelit. Missä muodossa pelit on täällä? No pelithän on lyönyt kättä Veikkauksen kanssa ja kaikki on hienoa, koska nytten pelit ja Veikkaus on yhdessä. Se tarkoittaa sitä, että pelilava, joka on ennen tunnettu suuren yleisön kiinnostuksen kohteena, varasi lava-aikaa Mikko Leppilammelle. Kaikki rakastaa Mikko Leppilampi, joka on tuttu muun muassa kaikista ohjelmista, mitä NTV3 näyttää. Hän oli lavalla kertomassa tälle 12-14-vuotiaalle, jota joko yleisö oli täynnä, Veikkauksen uudesta nettiarvasta. Mistä kohtaa tässä mennään pieleen? Hyvinkin monesta kohtaa. Te voitte itse nähdä tämän epäkohdan, mikä tässä on. Ja onko se vähän moraalitonta houkuttaa tällaisia pieniä teinejäkin pelaamaan typerää nettiä, sylkäsin muuten varmaan ruutu, nettiarpaa. Ja siis mä en... Toi lava on yleensä varattu pelialan vaikuttajille, kiinnostaville tyypeille. Ei Mikko Leppilammelle, joka voi olla mukava ihminen. Mutta ilmeisesti pelit. Lehti on ollut erittäin tyytyväinen tähän ja sanoi, että responssi oli mahtava. Toisaalta näissä messuissa kaikki on mahtavaa, koska kaikki kusipäät täällä, jotka on liikkeellä, haluavat ottaa vain kaiken typerän swagin, mitä täältä saa. Kenties saavat Veikkauksen hikinauha ja näin oli voivat sillä viestittää kaverille, että hän on lotonut kenties jossakin määrin jollakin tavalla jossain. Mä oon ollut hyvin pettynyt tämän vuotisiin DigiExpoihin. Ja mä oon iloinen, kun mä pääsin kohta kotiin perheeni kanssa saunomaan. Mulla jäi nyt joku asia tässä vielä sanomatta. Mutta kenties te osaatte lukea mun ajatuksestani, niin mitä se olisi voinut olla. Muuten on ollut täällä, on tuottanut koko viikonlopun ajan ja tulee huomenna sunnuntainakin tuottamaan ohjelmia tässä tutulla paikalla. Tänne voisi olla morjastamaan ihmisiä, kun niitä täällä tiskellä on. Sen enempää mulla ei ole sanottava tämän vuoden DigiExpoista. 16€ sisään. Pelit, lehti ja Veikkauksen arpoja. Hyvää jauhantain jatkoa.